Ja kyllä tämä pöönomaan hiuksen, niin kannattaa edetä niskasta sitten ylöspäin, jotta se osittelu helpottuu. Ja kannattaa huomioida, että osittele ne hiukset myös ennen kuin lähtee föönaamaan, koska se myös nopeuttaa tosi paljon omaa työskentelyä. Sitten jos otetaan lisää volyymia sinne hiukselle, niin tosiaan ollaan nyt pyyhekuivan hiuksessa muotoilutuote, kuivatettu hiusta kuivemmaksi, ja sitten lähdetään työstämään harjalla, jos hius on noin 80% kuiva. Sitten lähdetään ihan työntämään sitä hiusta sillä harjalla eri suuntaan, että saadaan sinne kohotusta ja lämmitetään se hiuksen tyviä sillä föönillä. Ja sitten lähdetään föönaamaan sitä hiusta ihan tämän suuttimen kanssa tuolta päältä, jolla me saadaan se hius lämminen kauttaaltaan, niin saadaan sinne myös sitten vähän muotoa sinne hiukselle. Kun se osio on kauttaaltaan kuiva ja se on lämmitetty föönillä hyvin, niin sitten annetaan siihen vähän kylmää ilmaa, jotta se hius jäähtyy ja ottaa sen uuden muodon, mikä sinne ollaan annettu. Näin saadaan tosi kestävä ja hyvä föönaus sinne hiukseen ja paljon volyymiä.